Niin, tervetuloa seuraamaan Fafas 10K Openin finaalirundia Ford Disc Golf Parkkiin Tuusulaan. Selostamassa tänään Hirsimäen Janne ja Niko Kempas. Terve! Meillä on aika kova kattaa Suomen kärkikisaajia tänään tulessa. Väinö Mäkelä, 2016 vuoden juniorit Euroopan mestari. Kolminkertainen Suomen mestari Leo Piironen. Noin parikymmentä vuotta pelannut Juho Parviainen aina siellä kärkikahinoissa. Ja 2005 vuoden junioreiden Euroopan mestari Joonas Kuitunen. Aika kovia nimiä meillä on tänään kortissa. Kyllä, kyllä. Tässä on ihan Suomen kärkinimet nyt liekittämässä Fordin vaikeata, no voisi sanoa, että metsärataa. Tässä oli muutama spessuväylä, mutta tämä ykkönen on normileiskassakin mukana. Eli tämmönen dogleg par nelonen avataan tuosta autin yli. Semmonen reilu satku pitäisi päästä, että pääsee sinne hyville jatkopaikoille. Ja sitten jatkellaan tonne reilu, mitä sitä oli yhteensä, 221 metriä. Eli näillä jätkillä jää varmaan sinne alle satasen lähestymisheitto. Näyttää aika perus hysse avaukselta. Sä olit itse kisaamassa tuolla, mä en ollut. Itse mukana ja lauantaina tuuli ja sato ja sitten tämä sunnuntai oli nätti. Pikkusen tuuli, mutta muuten tosi hieno keli. Väne lähteekin tässä. Taitaa olla joku leverimminen, nopea driveri. Veikkaisin Väinön kiekkoja sen verran. Aika tommonen yllättävä matala hysse. Joku oli siellä optimistisena ja huutamassa, että pönttöön, mutta kyllä. Väinölläkin tuuli. Se oli hyvä avaus siellä keskellä väylän. Siitä varmaan joku 70 metriä korille enää. Joo, Leolla näyttäisi olevan, taitaa olla kuule ihan PD2, on noita vaaleansininen vakaampi PD2, millä se aina tempoo. Aleksakin tommonen loiva hysse vaan sinne. Tää on aika tämmönen pojille tämmönen rutiini, silmätkin vois painaa tonne bagin tyhjäksi, niin ne olis varmaan samassa paikassa kaikki kiekot. Eikö toi rata ollut jollain lailla vähän modattu siitä vakioleiskasta? Muuten taisi olla vakioleiska, mutta tosiaan siellä on kaksi spessuväylää välissä, lisäväylää par nelosta. Juho otti siitä autin kautta skipit ja mukava. Aika pitkälle sai sinne, tosi helppo lähäri. Veikkaan, että omegalla laittaa. Laittaa ihan omegalla. Joo, Joonas on ihan selkeästi, niin kuin näette, niin Latituden sponssaama pelaaja, ja Joonas on tunnettu tuosta sen kovasta kädestään, että se lähtee aika puhtaalla ja nätillä tekniikalla toi hänen heitto. Monta kertaa Joonakselle siitä maininnut, hän on vähän semmoinen vaatimaton kaveri, että tuntuu, että ei myönnä ainakaan itselleen olevansa Suomen kärkidraivaajia, mutta mun mielestä ehdottomasti kuuluu sinne kärkiporukkaan. Todella smoothi on backhandi, sekä fore, joka me tästä nyt Joonakselta nähdäänkin, niin noin, se laittaa. Sieltä se meni nätisti puskeen läpi ja muutaman metri. Pakko muuten mainita, että nykypäivänä tuntuu peli sillä lailla kehittyneen tässä Suomen kärkipelaajien, tai oikeastaan niin kuin sanotaan kärki 50. Melkein kaikki junnut nykypäivänä, niin löytyy fore. Kyllä löytyy, joo. Senkin on itse huomannut, että siellä on. No me nähdään tässä videolla nyt, no, nähdään Väneltäkin fore, joka on aika, voisi sanoa, että rysty painotteinen pelaaja, mutta heittää myös sitä foreä, niin kuin just sanoit, että se löytyy melkein. Ai, että nyt lähti kyllä vähän liian leveälle ja siinä. Ihan Juha lähtee tuolta hysse kautta. No, kai sen voi tuoltakin heittää. Itse en ole edes kattonut tota linjaa. Että aika jännä. Noin. Aika jännä veto. Siellä ei takana ollut edes mitään autteja, jos mä oikein ymmärrän. Eli siinä oli ihan suora linja korille, mutta Juha nyt tunnetusti tykkää tämmöistä Heiser-pohjaisesta painotteista heitosta kyllä. Vänellä oli siellä pitkä runi. Aika helppo nelonen siitä, mutta varmasti harmittaa, koska tää on näille kavereille aika tämmönen. Jaha. Saattaa olla vähän tuulta ilmassa. Mä en usko oikein, että Leo kauheasti jännittää. Tuossa on tommosella suht helpolla radalla, missä Väinö ei ole tähän mennessä ottanut kisas yhtään bogia, niin viideheiton kaula tossa ekalla väylän lähtiessä, niin se on kuitenkin, se melkein vaatisi, että Väinöllä vähän on heikompi päivä ja Leolla osuu kaikki kohille. Niin mä uskon, että Leo hirveästi ainakaan jännittää, kyllä se on niin monessa
keitos joo. keitetty se kaveri jo, että se ei enää hirveästi totta. Jännitä. Mutta Leo on kyllä Putin kanssa nyt ollut pikkasen pulas tällä kaudella. Joo, mä oon nähnyt alkukautta muutamia kierroksia ja tota, niin, se on ollut vähän... Se ei ollut semmoista piirrosmaista, että tuijotetaan kori ja todetaan, että sä näytät nälkäiseltä. Niin, ja kaikki osuu. Niin, joo. syötetään vaan kaverille vähän se tommoista. Jaha, sit mennäänkin. Joo, miettään. Tää on kakkosväylä. Tässä on lyhytkin koripaikka, mutta tässä kisassa pelattiin sinne pitkälle koripaikalle. Eli todella tiukka tällainen, no, en voi sanoa mikä klassinen metsäväylä, mutta todella tiukka metsäväylä, jonka keskellä väylä on yksi puu. Näkyy tossa toi tommonen, no, ei se nyt kunnolla näkynyt, ja tänne pitäisi päästä. Ja tuolla vasemmalla autti, ja tosiaan Mando, että sieltä ei voi ympäri heitellä, mutta puuosumasta voi mennä vasemmalle autti. Meinasin just kysyäkin, että tuossa ei näy Mandoa tuossa väyläopastaisessa, mutta tuossahan se näkyykin jo. Että juu. Mua olisi heti kiinnostanut vetää tuot ympäri, mutta onhan sielläkin suojapuita aika paljon edessä. Miten sä itse pelasit? Mä pelasin tämän backhandi putterilla suoraan. Forella lähtee Joonas. No se on aika silleen varma, paitsi. Kikkasko se auttaa? Ei tainnut. Näytti sydäri melkein olevan lähellä. Se on, tuolla näkyy tuommoinen joku ilmaottoputki maassa, niin periaatteessa se linja menee sen yli. Lähelläkään ihan jaksanut vissiin auttaa. Mä oon miettinyt tässä useampana vuonna, kun itsekin seurannut lajia, ollut tuossa pelaamassa kiitä joskus, niin mä oon miettinyt sitä, että missä kohtaa lajista tulee se tilanne vastaan, että ne kavereiden, maailman kärkipelaajien heitot rupeaa näyttämään niin tarkoilta, että meikäläinen ei kuvitteliskaan pystyvänsä niin hyvään tasaisuuteen. Leksalla meni just sitä linjaa, kun piti, mutta taisi siellä lopussa olisi. Ei, kyllä se tuli se sinne riippuun. Se on putilla siellä, joo. Siis monella pelaajalla tulee semmoisia niin kuin, tavallaan niin kuin hyvin epätarkkoja heittoja silloin tällä. Joo. Ja nyt tällä vuodella on ekan kerran mä oon pistänyt merkille, että siellä on rikit ja muut nämä paulit, mitä siellä kärjessä pelaakaan, niin rupeaa olemaan niin tarkkoja ne heitot ihan pystymettässä, että ne rupeaa olemaan semmoisia, että wow. Joo. Ja tämän se varmaan vaatii laji, että iso yleisö sen oikein kunnolla innostuu, kun ne kyllä. rupeaa olemaan ne suoritukset semmoisia, että ne saa niinku haukkoa henkeä. Aivan. Jolloin se fanitus syttyy. Mutta sitten taas toisaalta nähdään se, että ne osuu ne huiputkin todella hyvällä prosentilla. Hyvä runi oli sieltä Juholla. Hyvällä prosentilla, mutta sitten me nähdään välillä, että aika helppojakin ne myös mokaa. Että ihmisiä nekin on ja se on tosi pienestä kiinni tässä lajissa. Totta kai. Sun toiseen. Niin, ja se vaatii se ihan täydellisen keskittymisen ja hyvän rutiinin siihen suorittamiseen. Tämä oli vähän nyt aika vaikea väylä näköjään kavereille. Ja kyllä se toi avausheitto näyttäisi omaan silmään siltä, että sun täytyy napauttaa siihen kyllä. Ihan keskelle väylää, just sinne minne tähtää. Tämä väylä kyllä. oli itse asiassa, tämä oli toiseksi vaikein paarin suhde. Tämä pelattiin 0,2 heittoa yli paarin koko kisassa. Okei, se on aika ylläriiten. Joo. Aika vähän, 16 birdia koko kisassa tuli tuolla. Itse otin yhden birdin kolmella rundilla, kaksi helppoa paari sitten. Tässä kaverit kaikki kun ne nosteli paarit sieltä pois ja tilanne ei siinä mielessä elä. Joo, siellä on edelleen Väinällä viiden heiton kalvoa, että ei nyt ainakaan vielä muuttunut. Ja sitten siellä on Juholla ja Joonaksella kova taistelu kolmannesta sijasta, ja siellä taisi kakkoskortilla muutamalla aika lähellä kanssa. Tässä on yksi mun radan lempiväyliä, tämmöinen tekninen avausheitto. Tämä on par nelonen, siis tuommoinen vajaa 200 metrinen. Tuolta pitäisi tuubista päästä ulos vähän oikealle taittaa tuohon kummualareunaan, mikä nyt näkyy, on ihan hyvä. Ja sitten tästä jatko tonne. Siinä on sitten kaikki auki, suorat hysset, antsat, foret. Tänne päälle pitäisi päästä. Onpa makea väylä, muuten tuo avaus näyttää just semmoiselta. Tämä on todella, se ei ole siis mikään sellainen tyhmän tiukka, että Juha lähtee antsaa butsilla. Oh, vähän lipes tonne vasemmalle. Joo, linja lähti vähän vasemmalle. Malli oli suht hyvä varmaan, mitä Juho hakikin, mutta ihan selkeästi lähti vähän tuonne vasemmalle. Ja Joonas heittää nyt. Pelasin Joonaksen ja Juhon kanssa lauantaina. Vähän tiedä, mitä kiekkoja ja minkälaisia heittoja ne heittää, mutta Joonas taisi heittää foren tähän lauantaina, mutta nyt heittää backhandi. Olisikohan joku midari? Sekin vasemmalle. Joo, pienillä marginaaleilla on pojat liikkeellä. Tuossa just
Mä yritän itse aina alkuverkasta. Mikäs sieltä tuli? Mikäs pätkä toi? No, siinä oli joku välipätkä. Joo, se oli vaan. Mä yritän aina itse alkuverkas katsoa vähän sen perään, että kuinka tarkkaan itse osuu sinne, minne tähtää niihin linjoihin. Vänellä tuli keskelle sweet spottia. Joo, että sit sä osaat arvioida vähän sen päivän kuntoa. Kyllä. Että ei tuu yllätyksenä se, että jos mä osukkaan tuohon 2 metrin ränniin, niin kannattaako rähteä sit yrittää jotain sankariheittoa just siitä välistä. Niin aivan, eli sitten ottaa käyttöön jo sen, mikä toimii. Niin, varmemman vaihtoehdon siihen. Ja Leo lähtee forelle. Oho. Mä tiedän itse, että Leo on pyrkinyt pelaamaan paljon kämmeheittoa enemmän peliinsä, tiedostaa myös sen ja putteriheitot, mitä Leolta pari vuotta sitten taaksepäin ei ollut hirveän vahva osa-alue, oikeastaan käytännössä heittänyt ollenkaan. Mutta nyt Leo on pelannut niitä peliin ja harjoitellut sen oman pelinsä mukaan, näyttäisi kyllä paljon paremmalta, mitä hänen kanssaan on tullut juteltuakin tuossa. Juho, täällä vähän nyt lähtee jo 3. heitto. Iso Antsa yrittää, sekin karkaa tonne vasemmalle. Toikin näytti mun silmää, että ei varmaan yrittänyt Juho, noin leveälle tuonne vasemmalle. Kyllä se vähän lipsahti sekin. Joo. Joonas ei ihan päässyt ulos sieltä tuubista, että tosta se. Vaikka, että sillä on joku Exploreri tuosta. Se tuli mukavasti sinne ihan rinkiin. Joo, lento näytti kyllä hyvin Explorer-maiselta. Sitten Väne taisi olla ainut, joka pääsi. Nää Leksa oli vielä täällä. Joutuu vähän tuommoista patent pendingin pistää. Pikkusen on liian matala, ei kyllä jakso sinne päälle. Oho. Näin ja tuomitsi liian aikaisin. Joo, no, nämä kaverit heittää niin kuin tuollaisella ilman vauhtiakin vähän pidemmälle kuin meikäläinen, mutta se voi vähän hämätä silmää. Niin Väne on tässä ainoana keskellä sweet spottia, että oli hyvä avaus, vaikka minikin vähän sieltä vasemmasta. Laukaan liekittäjä. Kyllä. Ai jettä. Liian matala oli toi jatkoheittoja. Juho näyttää sieltä puskasta troubleshot-osaamista. Se oli hieno lähäri. Ehdottomasti hieno lähäri. Väne on pöydiputilla täällä, mutta aika pitkä putti. Ei jaksa. Tällainen puoli yritys, siitä saatiin aikaa vielä. Joo. Joonaksella on hyvä pöydipaikka tässä nyt. Saa kuita. Ei. Siinä oli Juholta ilmaiseksi olisi tullut pari heittoa ainakin. Leksa ottaa hyvän pöydin. Joo, mä tykkään tommosista väylistä, mistä on yhdistetty vähän metsää ja sitten avointa, että joutuu ensin vähän tarkemmin heittämään, sitten arvioimaan vähän etäisyyttä siinä heitossa, että se ei ole ihan läpihuuto juttu tai pelkästään, että tykkään tuon tyyppisistä väylistä. Joo, sama homma ja selkeästi 2 heiton väylä. Että ja sitten, että molempiin sekä avaukseen että siihen jatkoheittoon, niin sulla on vaihtoehtoja, että mihin sä haluat pelaa. Haluatko sä pelaa vähän lyhyemmän vai pidemmän avausheiton ja sitten sä pystyt oman pelin muokkaamaan sen. Että se ei ole kaikille se sama se sweet spot välttämättä. Totta. No niin, sitten onkin tämä yksi radan ehkä eniten vihastuttava ja saattaa joku rakastaakin isosti, mutta hassu väylä, taittaa tuolta ylhäältä heitetään ja taittaa koko matkan tuonne oikealle tuollaiseen metsätuubiin. Siinä on mando, että oikealta ei voi heittää, eli vasemmalta pitää heittää ja mä veikkaan, että tätä ei kukaan näistä jätkistä heitä väylää pitkin, vaan ne heittää se tuonne taivaalle jonnekin ja sitten ne toivoo, että se tippuu tuonne metsän sisään. Okei, se ei ehkä Kyllä, Leksa lähtee sinne forehysseen. Mä ymmärrän kisassa ton ratkaisu, että sä totta kai pyrit heittää mahdollisimman riskitöntä reittiä korille, mutta kun ei siinä oikeasti ole kunnon väylää. Joo. Ja se on vähän semmoinen. Se ehkä kaikille, jotka tätä videoa junioritkin siellä katsotte, niin harjoitelkaa silti treenirundilla heittää. Löytäkää se väylä siitä, Oho. Jos siinä semmoinen on. Joonas näytti, että siinä se väylä on. Joo. Enkä ole käynyt paikan päällä, että oliko siinä väylä vai menikö se vaan niin kuin väistellen kaikki puut. Mutta mä oon itse yrittänyt aina hakea sen, että eniten se on treenirundella varsinkin se kehittää, kun sä yrität heittää väylää pitkin eikä kaiken yli. Joo. Ja sit jos tuntuu, että sä et treeneissä osu sen kertaakaan, niin sit ehkä kantsii miettiä boksin ulkopuolelta, että hei, mitä jos mä menisikin tuolta, niin kuin kisaa varten se voi olla parempi.
tässäkin niin Juholta, joka ei todellakaan mikään Fore-pelaaja ole, niin nähdään, että painaa tonne. Odotin kyllä pommi Antsaa, mutta jaha, se jäi mänty. Se jäi puu. Ei tainnut olla 2 metrin sääntö käytössä. Ei, onneksi ei ole. Väneellä sieltä pitkä pöydiputti sisään. Väinö on ollut kyllä liekeissä. Siis Väinöhän oli viime vuoden kuumin nimi. 2017 jäi meikäläiselle mieleen, kun Väinö oli semmoinen kaveri, joka yhtäkkiä vaan pamahti. Se on ollut ihan hyvä ja lupaava pelaava ja pitkää, mutta viime kaudella se pamahti ihan sinne kärkeen. Kyllä, se oli se 2016 se tosiaan, mistä mainittiin, niin Euroopan mestari ja junioreiden Euroopan mestari ja Suomen mestari. Ja siitä se sitten lähti, se siirtyi avoimeen pikkuhiljaa ja sieltä vähän pienempiä sekä isompiakin kisoja alkoi olla yhtäkkiä kärkikorteissa. Ja Juho oli suoraan yläpuolella. Ja aika korkealla. No. Ei mitään siihen, vaan markkeri alle. Kaverit katsoo vähän, että onko siinä hyvä ja Juho nostelee pöydin pois. Joo. Juho sanoi lainatakseen tuurilla. Niin. Niin tuurilla, oliko tämä avaus vai niin, putti? Mietit, se olisi voinut mennä aika pitkälle, kun tuolla korkeudella oli korin kohdalla. Niin, tai no, se oli kyllä sellainen piikkihysse, että niin, olisi se tippunut aika tuohon. Jaha, sieltä ollaan tsekkiläiset traditiot haettu konopisteistä Suomeen. Tämä on ihan mukaan, tätä on nyt törmännyt vähän enemmänkin tuohon tällä kaudella. No niin, sitten on, mikäs väylä on? Väylä 4, niin. Vitonen. Vitosväylä, tämä on yksi signature-väylä tällä radalla, tämmöinen mukava 162-metrinen par nelonen, jossa on näitä, tämä on vanha armeijan alue, noita bunkkereita. Eli, tai ku, mitä juoksu, mitä nämä on? Bunkkereita. Niin, poteroita, joo. Eli tähän oikealle taittavaa aluksi aika tiukasti taittaa, ja sen jälkeen tuommoinen suora metsätuubi tuonne korille. Se on aika saman mallinen kuin se kolmosväylä oli. Totta. Mut nyt ollaan kokonaan mettässä. Joo, ja avaus on lyhempi. Paljon lyhempi. Ja tää on ollut mikä tää oli vitoinen? Tää on ollut 12 helpoin väylä, eli onko se nyt sitten 7. vaikein? Leksa osui just siihen puuhun, miltä pitäisi taittaa oikealle. Ja sitten vaan liitää oikealle. Joonas lähti joo, samanlaisella heitolla kuin lauantaina. Vähän tuollainen korkeampi antsa jollain. Mä muistan, heittikö se jollain jopa fairway drive. Ei kyllä se midari ole. Kyllä mä veikkaan tuon midari, vaan se oli aika maltillisesti feijalla niin kaveri. Joo. Mutta se tuli sinne hyville pelipaikalle. Siitä joku 80 suora heitto korille. Väinöstä vielä se sanottakoon tälle kaudelle, että Väinöhän suoritti asevelvollisuutensa tuossa talvella ja oikeastaan tuossa kevään aikana sai sen vasta loppuun. Niin siinä mielessä Väinö on ehtinyt aika rajallisesti treenaamaan. Tiedän, että fysiikkatreeniä on Väinö tehnyt tuossa talven aikana ja alkukaudesta, mutta että lajitreenit jäi alkukaudesta aika vähiin, mutta silti aika kovaa tulosta Väinö on ollut tällä kaudella. Väinöhän voitti Pro Tourinkin muun muassa tällä. Voitti Pro Tourin, joo, kokonaiskilpailun. Ja sitten tosiaan tämän vuoden EM-kisoissa oli se kolmantena. Kyllä. Ja SM:ssä oli kolmas. Ja SM:ssä kolmas, aivan. Eli Leksa ja Väne, niillä karkas vähän tänne vasuriin, josta sitten tämmöisen flipperin läpi lähdetään pelaamaan ja no, sieltä jos läpi pääsee, niin saa sitä tuuria kyllä olla vähän mukana ja Leksalla ei nyt ollut, mutta tuolta pelaa paari aika helposti. Katsotaan, minkälainen tuubi Vänellä on. Mä olin just sanonut, että toi raffit reunalla näyttää semmoiselta, että se ehkä houkuttelee, että hei, tosta mä pääsen korille, seivataan vielä toi birdin mahis tästä tai varma paari, mutta sit sun täytyy kyllä osua siihen, kyllä, mihin sä tähtäät, että mun pelikirjasto on jo semmoinen, että yksi virhe sallitaan, sitten pelataan safetysti sinne, mistä on helpoin jatkaa varmasti paarikorille. Joo, ja niin kuin nyt nähtiin, niin Väne yritti sieltä väylää pitkin hysseen, mutta siihen se jäi väylälle, ja korille ei päässyt. Väinökin on tosi kypsä pelaaja. On. Nuori kaveri, mutta silloin todella hyvin tuntee omat heittonsa, ja ei lähde tekemään mitään hirveän isoja riskiheittoja. Ymmärtää kyllä tilanteen, että nyt
ton, ai se oli noin se paljon maailman. Se oli hieno. Sieltä nähtiin Juho sieltä poterosta. Tuo, oli... potero, tuo potero on about siinä sweet spotissa. Vähän oikealla oli siitä. Aleksakin oli... on poterossa. Joo, toi oli Juhon PA1. Se on se sama, sama vihreä PA1. Mä muistan, kun Juho otti sen käyttöön. Olisiko ollut Orimattilan joku kisa? Voitte tarkistaa Juhon tota tiedoista, mutta siihen kisaan muistaakseni Juho otti sen käyttöön, kun se kisattiin. Joo. Joo, sillä on ollut se jo muutamia vuosia, eikö? On ollut sen tommonen aika luotto, ylivakaa drive-putteri. Tässä on vain Juho päästä tuonne niin ottamaan sen helpon birdi. Tämä on tämmöinen vähän, että kunhan avaus onnistuu, niin siitä pitäisi kyllä sitten se birdi ottaa, että varsinkin tämän luokan kavereille, mutta... Sieltä hyvä putti Väneltä. Joo, Väinöllä oli yksi virhe väylällä, niin se on noin tiheessä metsikössä, ja se on siinä kohtaa paari. Siellä Leksa. Leksalla on vielä vanat. Huomatkaa Leksan putterit. Niistä on, mä luulen, että se on ohentunut jo puolet 10 siitä. Grammaa lähtenyt. Puoleen painosta, mitä ne on alun perin ollut. Stämpistä ei ole mitään tietoa ollut varmaan 5 vuoteen, mutta... Jos sä luotat johonkin kiekkoon, sit sä luotat niihin. Ne tuntuu omalta. Siellä on kaikki särmät hiottu reunalta. Kyllä. Juho, siitä, että Juho otti hienon birdin tosiaan ja muuta korttia vastaan yhden heito niin sanotusti varasti. Joo, mä oon seurannut tässä Juhon pari viime vuotta. Juhol tosiaan ollut haasteita drivien kanssa, hän on itse kertonut. Ja on ollut kyllä makea nähdä, kuinka se on löytänyt ajoittain taas sen oman Juhonsa, koska Juhon eittämättömät mitään muuta toivoa kuin Juholle tosi kova onnistumista, koska se on henkisesti niin kokenut ja vahva pelaaja, että kun Juho saa myllyn käyntiin, niin sitten on muut tutisemassa. Kyllä. Tässä taitaa olla radan, tämä oli aika yllätys mulle ainakin, kun noita statsia katsoin, niin radan helpoin väylä. Kyllä. 27 birdia, 44 paaria, vaan 8 bogia, eikä mitään siitä yli. Tämmöinen 84-metrinen suora, ihan hintsusti ylämäkeen, mutta ei se oikeastaan vaikuta. Pikkusen kartaa tonne vasemmalle. Juha laittaa putsia, oi että, melkein puun kautta penttejä. Lauantaina se avasi tohon alarautaan ja sillä näyttää olevan hallussa tää väylä ja tuo heitto. Putsi se taisi olla. Putsi se oli, joo. Leksalla taitaa lähteä joku MD2 tai... MD jotain, mä en ikinä pysy niissä kärryillä, se on MD jotain, ja sitten kun mä en ole ikinä heittänyt niillä MD-kiekoilla, niin en osaa hirveästi sanoa. No nyt sieltäkin pääsee korille. Vähän karkas oikealle, että maasto on nähden riittävän tarkka heitto. Joo. Ja välillä näin, pitää muistaa, että viime välillä osu puuhun ja pomppasi väärään suuntaan, ja nyt meni nätisti sieltä välistä, että mä en vaan saa tuosta Joonaksen drivista tarpeeksi, se on niin vaivattoman näköinen. Ja oli hieno heitto midarilla. Midarilla sinne kanssa ihan muutamaan metriin. Ja Väneltä luultavasti kans midari. Tee jopa putteri, kato miten korkea. Niin, näytti vähän. Joo. Matalan lähti heittää. Voi olla, että oli putteri liian matala. Mainittakoon tässä vaiheessa, että mä annetaan vielä poikien sponsoreillekin näkyvyyttä, eli Väinön sponsori Disc Sports ESE ja Prodigy Disc. Kyllä. Leolla Power Grip ja Discmania. Juholla Power Grip ja Joonaksella Latitude 64. Ai. Vähän näytti hätäiseltä. Oliko leikattu vaan lyhyeksi, mutta Juho yleensä vähän mallaa pikkasen pidempään. Mä uskon, että siinä oli vähän leikattu. Joonas laittaa sieltä hyvä poteron pohjalta hyvän birdieputin sisään. Tuossa on Juhalla ja Joonaksella, niillä on aika tiukka taistelu tuossa. Koko ajan tasoissa heitoero vuorotelle. Ja Vänellä ja Leksalla tosiaan, Leksa ottaa birdin, niin nyt 3 heittoa eroa. Joo, tää väylä pelasi 2,7 keskiarvolla, eli 0,3 heittoa alle paarin, eli siinä hävit hieman kyllä fieldille, jos tästä otat yli paarin. Mm.
Paarillakin hävisi se, mitä, 0.3 heittoa. Mm. Semmoinen olisi mielenkiintoinen statsi yleensäkin kaivaa esille, että kun tässä metriksissä näkyy väylän keskitulos koko fieldillä, mutta sitten esimerkiksi plus miinus 10-20 heittäjä sun omasta sijoituksesta, että miten sä vertauduit muihin, että missä sä hävit siihen omaan tasoon, tai vaikka kärki 20 pelaaja, että millä sä hävisit tavallaan sitä niihin verrattuna. Että jos siellä on vaikeat väyliä, niin totta kai koko fieldi heittää hankalasti, mutta siitä voisi verrata vähän sitä pelkkää kärkeä. Yes. Tässä sitten väylä numero 7, eli tämmöinen kans signature-väylä täällä Ford Disc Golf Parkilla, tämmöinen traktorirenkailla korotettu kori. Ja tässä on muka 2 tuubia tonne korille, mutta oikeasti tuohon on vaan toi oikeanpuoleinen loiva hyssereitti, mihin joka jätkä näistä varmaan heittää. Ai että. Viimeinen puu. Eli tuohon tiille näkyy tuo vasemmanpuoleinen suora tuubi, niin kyllä se näyttää siltä, että en ole nähnyt, että siihen kukaan heittäisi. Onneksi sellakin karkas taas vähän oikealle. Juhalta lähtee butsi. Ainakin lauantaina lähti veikkaa, että nytkin. Nyt taisi olla kuule joku taisi driver. Tää taisi olla... Butso... Jaa, en lähti semmoisessa kulmassa, että jos sä butsin heität tossa kulmassa... Butso olisi. Joo. No. Tavallinen butsi olisi vetänyt aika loivasti oikein. Kyllä, joo. Vänellä lähtee ainakin minä. Mä en tiennytkään, että Juholla on Buts OS bagissa. No, nyt en mene kyllä ihan varmaksi, että oliko Buts OS silloin, mutta joku aika ylivakaa butsi se oli. Lento olisi voinut olla. Nyt mentiin siitä aukosta, mistä... Tuo näytti semmoiselta maailmanluokan heitolta. Joo. Tuo oli musta, just se, mitä mä tarkoitan. Se on kympin vajaa. Feidas vähän liian aikaisin ja sit sattui olla poterossa puttaamassa about kympistä ylämäkeen korotettua koriin. Mutta toi on semmoinen, että... Se oli hyvä osuma. Jos joku haluaa harjoitella tarkkuutta ja tuollaisella metsäväylillä pelaamista, niin mä sanoisin, että harjoitelkaa ja olkaa itsellenne tosi kriittisiä, että saatte sen kiekon lähteä tasan tarkkaan sinne, minne te haluatte, siihen suuntaan. Siinä kulmassa ja siinä korkeudessa, mitä haluatte. Hyi. Harvoin tulee sanottu, oli melkein pitäisi replaystä katsoa. Joo. Mun mielestä osu aika keskelle. No kyllä näytti siltä jo. Ja no väne oli tohon, ei ollut mennyt sinne ihan sinne pahasti sinne poteroon, että luulin, että Mr. Lantioputti laittaa sen sisään ja niinhän se laittaa. Lantioputti. Joo, tuo sylky oli vähän harmillinen ja tollanen helposti sitten, ei tämän luokan jätkillä varmaan vaikuta, mutta monilla tommonen alkaa pikkuhiljaa sitten syömään sitä kierrosta jossain vaiheessa. Tuommoisia alkaa miettiä. Se pitää unohtaa ja siirtyä seuraavalle väylälle. Noita sattuu kaikille välillä. Mutta joo, sitä niin kuin Janne oli sanomassa, että osua siihen tuubiin, se on tärkeää, tai sinne mihin haluaa. Mutta sitten vielä miettiä ja tietää se, mitä sille kiekolle tapahtuu sen jälkeen, kun sä oot osunut. Se loppulentokin ja ne skipit ja pyörähdykset ja rollit. Joo, mainittakoon video ulkopuolelta kaveri nimeltä Pajun Seppo, jonka drive on ollut ihan jäätävän hieno katsoa tällä kaudella. Seppo hallitsee sen alussa tarkkuuden osalta, miten kovaa heittää, ja hallitsee kiekon laskeutumisenkin vielä tosi tarkkaan, ettei tule vaan semmoista räiskitään tonne päin, ja sitten se feidaa ja sieltä jatketaan, vaan Seppo hallitsee sen tosi hyvin. Ja kaikki kulmat ja kaikki heitot, mitä on. Nyt näyttää Fore-väylältä, mutta... Ei. Tämä ei, kyllä tämä on oikeakätisellä aika tämmöinen, no sekä että, Foret menee aika pitkälle sinne oikealle ja sitten Antsa, vähän semmoisella ylivakaalla Antsa, joka pikkusen palauttaa, niin se on se oikea heitto ja Vänellä näyttää just semmoiselta. Se oli hieno heitto. Melko hyvä. Juu, pikkusen meni siellä oikealla sisäkurvissa, että sinne voi, Leksa lähtee Forella. Väyläkuvausta, kun katsoo väyläopastetta, niin mä lähtisin heti heittää Forella itsekin. Juu, ja oisit luultavasti. Oikealle se menee. Oho. No, tuuria välillä. Semmoinen saisi olla aika alivakaalla jopa se Fore, että se vähän nostaisi ja jaksaisi suoraan sen lopu. Niin, ei niin kova fei. Niin. Se on tosi tatsi heitto. On tatsi heitto. Mä olin eka kerran täällä aikoina pelaamassa, silloin kun tää tuli, niin
Ville Piipon kanssa, joka näytti, miten se semmoinen touch for a heitetään midarilla. Joo, nyt on Juhalla se sama kiekko kuin... Oi, et siinä oli vähän holarihakua jo, mutta pitkäksi meni. Tuo oli se sama kiekko, millä se heitti siihen traktorille. Ei se voi olla Oossa sitten. Ei se kyllä. Tai mä oon varma nyt. Nyt mä puhun kyllä ehkä ihan omin. Saman näköinen kiekko. Joonas on vähän tuolla metässä. Kysellä pojilta, millä ne heitti seuraavan kerran. Kyllä. Sieltä lähäri alle ja kolmosta korttia. Se on muuten jännä huomata, niin kuin mä oon aina sanonut siitä, että kun on pitkä kisa, niin jollain tapaa siellä kolmannen, neljännen kierroksen päätteeksi siellä on aina samat nimet, että sen huippupelaajan tunnistaa siitä tasaisuudesta. Kyllä. Että kun heitetään, niin se on useimmiten, samat nimet on siellä lopussa siellä kärjessä. Joo. Ja Leksalla oli tällä kaudella oli hieman heikko alku, mutta tietää, että kun on EM-kisa, vuosi, SM-kisat tulossa loppukaudesta, niin siihen voi luottaa, että Leksa saa pelinsä taas niin kuin kuosiin. On siinä kyllä sen verran kokemusta jo taustalla Leksalla, vaikka nuori kaveri onkin, mutta ihan saletisti saa, että se voi jossain vaiheessa uraa jokaisella vähän heitellä ja sitten taas sieltä, että aika harva pystyy koko uraan monta vuotta putkeen suorittaa yhtä tasaisesti. Niin se on, ja se on sen koko elämän hallinta jossain vaiheessa. Elämäntilanteet muuttuu. Leokin on muuttanut just Lahteen. Elämässä on tullut paljon muutoksia. Niin sen hallinta, niin sen kun saa kuntoon, niin sitten on helpompi keskittyä pelaamiseen. Aivan. Mä tiedän, että kotoa tulee tukea kyllä, että se on ihan tiedossa. Tässä on sitten yksi radan aika, sanotaanko, että tämä on tosi tiukka tämä avaus. Kolmanneksi vaikein väylä. Oliko? On. Okei. Okay. Ei kun sori, tässä on 20... väylää, eli tämä on viidenneksi vaikein. Aivan. Väylä. Tässä on tuonne lampi välissä ja tosi tiukka väli, mihin pitäisi osua ja tuonne kummulle päästä. Väne näyttää... Hieman yllättävä kieltämättä toi, että se on noinkin vaikea. Siinä on autti siinä muille. Välissä. Aha. Joo, siellä on sellainen lampi auttina siinä välissä ja sinne kun heittää avauksen, niin dropparilta joutuu jatkelee. Juho pistää hienosti. Taisi olla just se Janne mainitsema PA1 ja nähdään hidastus. No. Missä follow flightia? Nyt oli hieno. Se oli PA1, kyllä sama kaveri. Juholla aina tapana kirjoittaa noihin kiekkojen kanteen ihan mitä sattuu, joka se saattaa piirtää yhteen kiekkoon vain kolme ruksia. No, mitä tämä tarkoittaa? Eihän oikeastaan itsekään tiedä. Niin. Koska kellään muulla ei ole semmoisia, niin hän pistää. Niin ja se tietää, sieltä oli Leksalla kanssa tosi hieno heitto. Taisi olla midari. Niin, se monillahan tapana merkata, jos nostaa samaa kiekkoa, niin merkkaa vaikka 1, 2, 3. Että jos nostaa kolme kappaletta, niin sitten tunnistaa. Joo, varsinkin kun ne tuntuu vaikka kuinka heittäisit yhtä paljon, niin ne kuuluu ihan eri tahtiin. Joo, Leksalla vähän vajaaksi jäi. 2013, kun se oli, millä oli Tammisaaren SM-kisat? 2013, joo. Silloin itse olin heittänyt pari ja kolmea samanlaista P2 ristiin rastiin. Ja vasta kolmannen rundin lopulla, ennen neljättä kierrosta alkulämmittelyssä, huomasin, että nämä kaksi lentää ihan eri tavalla. Ai. No, mutta joo, ei ne ole valmistaja kuin valmistaja, niin ei ne välttämättä ole samanlaisia, vaikka sä ostat samanlaisia. Niin ja siis ne oli alussa. Mä olin valinnut että ne oli samanlaisia. Mutta sitten kun niillä oli heittänyt, niin toisiaan tuli enemmän osumia. Juu. Sattumaan kaupan kautta. Niin sitten mä huomasin vasta, että toinen kääntää ihan hirveästi ja toinen ihan suora. Sitten välillä tuntui, että lentää tosi suoraan ja välillä kippasi ihan satunnaisesti yli. Mä olin, hetkona, mitä tässä tapahtui? Sitten vasta tajusin kokeilla niitä oikein ajatuksella ennen neljättä kierrosta. Mutta sen mä muistan ikuisesti, että merkkaan ne yksilöllisesti itsellesikin. Tässä nyt nähtiin, että radan viidenneksi vaikea väylä ja nämä kärkikorttikaverit, niin kaikki avasi sen rinkiin. Joonas nyt sattui olla ainut, jonka putti vähän meni sinne oikealle alas, niin ei jäänyt sisään. Että helpoksi ne pojat sen teki. Sitten tullaan tähän vähän avoimemmalle tuolta metsästä. Ja tässä on tämmöinen loiva alamäki 120 metriä. Näistä suurin osa pistää mun mielestä midaria tonne. Hämää kyllä kuvakulma tai video, joo, koska tämä ei näytä hirveän alamäeltä tässä. Ei, se on semmoinen, että se vähän putoo tuossa tien jälkeen ja sitten se on tasasta. Että, niin kuin nähtiin, niin sinne väne liidättelee midarin.
itsehän jouduin heittämään driveria tässä. Toi oli hyvä osoitus siitä, että miten paljon Väinö on mennyt. No ei tääkään pelissä. Ei nimenomaan ole, mutta näkee sinne. Se, että Väinöllä toi drive oli niin vaivaton, niin rutiini toisto, että mä aina yritän tarkkailla pelaajalta, että kun se heittää sen tavallaan niin kuin bravuriheittonsa, mikä Väinöllä on rysty, suora heitto tai pikkasen kääntää yli, niin kuinka tasaiselta se näyttää. Ja sitten taas, kun joutuu vaikeeseen paikkaan, että kuinka hallitulta ja hyvin kontrollissa olevalta näyttää myös joku antsa tai hysseheitto, niin siitä näkee, että kuinka paljon se pelaaja on pistänyt työtä siihen omiin heittoihinsa, että kuinka paljon on hiottu niitä eri kulmasheittoja, eikä pelkästään sitä yhtä. Että siitä näkee ihan selkeästi pelaajasta, mikä on hänen niin kuin vahvuutensa. Joo, ja Vänestä näkee kyllä sen, että on metsässä pelannut ja niitä suoria heittoja heittänyt, että oliko Peurunka sen kotirata vai? Siis se on Vihtavuoressa niin asunut. Nyt muutti varmaan Jyväskylään opiskeluiden takia, mutta Vihtavuoren pikku rata siinä vieressä, mutta Peurunka on isoista radoista siinä vieressä, niin näkee kyllä heitos, niin kuin sanoit. Mutta että avoimellakin on pelannut ja niin kuin tiedetään, niin distansseja löytyy kyllä myös Väneltä. Juho laittoi sieltä hieno reilu 10 putti sisään. Tämä on vähän tämmöinen väylä, että tuossa saattaa, se on suht kapea, että jos et sä oo siinä väylällä, niin sit sä oot tuolla puskissa jommalla kummalla sivulla. Joo, sinnehän Leohan meni tuonne sivuun, vai kuka sinne, voiko Joonas? No siellä oli molemmat, Leo ja Joonas oli siellä, että vähän liikaa lähti hakemaan semmoista hysseä pojat, niin se, en tiedä oli minkälainen tuuli tuossa nyt just oli, että ei tullutkaan pois sieltä. Joo, tässä oli etukymppi taisi olla tämän videon teema, eli kohta palataan sitten Takakympin pariin. Joo, tilanne on tosiaan Väinöllä 6 heiton kaula Leo. Juho repäs 2 heiton eron nyt Joonakseen. Ja katoppa tosta Väinöllä 4 viimeistä väylää. Vaikka oli vähän kankea start. Niin, slow start, mutta sitten lähti mylly ihan selkeästi käyntiin. Et ei vieläkään yhtään bogi. Niin ja yksi bogi koko kärki kortille tähän. Joo, ja jos olisin nähnyt pelkästään noin väyläkuvaukset ja videot, niin olisin voinut veikata, että enemmän bogeja tulee koko fiilille. Joo. Siellä on aika nuorta nimeä taas, Oskari Wikström, Antti Mertanen, no ei enää niin, ja sitten siellä on Kempaksen Niko. Kyllä, kyllä, siellä ollaan top 10, että viimeisellä rahasijalla pyristellään. Ja Kalvi Louhivuori ja Ismo Sutela oli myös. Kyllä, joo. Siinä muuten kaverit, joilla on kova polte kehittyä lajissa. Vähän vanhempia kavereita, mutta kokeneita. Joo, me palataan kohta asiaan. Stay tuned.